iltaa meidänkin puolesta, tai iltapäivää, ei vielä iltaa, vaikka onkin ollut pitkä päivä. Meillä on sellainen työjako Juhan kanssa, että minä ensin käyn teille läpi pikaisesti sen, mitä tämän liikkumisen tuen suhteen olemme nyt sitten Exotessa tehneet. Ja sitten Juha kertoo tosiaan siitä, että miltä tämä asiakkaan kannalta näyttää ja mitkä ne asiakkaan kannalta on ne kuljetuspalvelun ehkä ne kipukohdat ja onko tällaisesta pilotista nyt sitten meille mitään iloa vaiko ei. Se, miksi tähän lähdettiin, niin oli tietenkin se asiakkaiden tarve joustavampaa ja yksilöllisempää liikkumisen tukeen ja ylipäänsä siihen vammaispalvelulain tarkoittamaan myöskin tämmöisen omatoimisuuden ja itsemääräämisoikeuden ja sen yksilöllisen elämän toteuttamiseen. Ja kaiken kaikkiaan myöskin se liikkumisen tuen ja kuljetuspalveluiden laajempi kehittäminen, eli ei ainoastaan kyse on nyt siitä taksikortista tai jostain muusta, vaan se, että minkälaisia muita mahdollisuuksia meillä on. Että tähän pitää ottaa ne kyllä jo vanhat saattajapalvelut ja julkinen liikenne siltä osin, kun se on esteetöntä, niin kuin mukaan tähän kehittämiseen. Ja jatkokehittää tietysti niitä. Sitten meidän alueella merkittävä tekijä on se, että alueellisia eroja on tosi paljon. Et meillä on maakunta, missä on pari tämmöistä kaupunkia, missä on tiivistä asumista ja on joukkoliikennettä ja on myös esteetöntä joukkoliikennettä ja on palvelulinjoja. Mutta sitten meillä on harvaa asuttua maaseutua, missä on vaikea saada edes taksia. Ja sitten tähän liittyy myöskin tietysti sosiaalihuoltolain uudistus siinä mielessä, että sinne on nyt liikkumisen tuki kirjattu eri tavalla kuin aiemmin ja mietitty varmaan yhteisesti monen henkilön voimin tästä salista sitä, että miten se ehkä sitten uuteen vammaislainsäädäntöön tultaisiin kirjoittamaan. Me ollaan aloitettu tämä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen kanssa tämä asia ja ensimmäinen tapaaminen oli viime vuoden huhtikuussa. Kesäkuussa pidettiin tämmöinen ideointityöpaja meillä Exotessa, missä oli THL-edustaja mukana, meidän omia työntekijöitä sekä pilotointiin ja ohjausryhmään lupautuneita asiakkaita. Elokuussa ensimmäisiä pilotointia käytiin virittelemään ja ohjausryhmä ja kehittäjäasiakkaat aloitti toimintansa. Ja sitten meillä on ollut kaksi ohjausryhmän tapaamista joulukuussa ja nyt helmikuussa. Ja tuossa helmikuun tapaamisessa tuli muutamia sellaisia asioita esille, mitkä ei näissä slaideissa näy, koska nämä lähetettiin tänne ennen sitä tapaamista, mutta kerron niistä sitten teille tuossa. Eli liikkeelle lähdettiin hyvin pienellä asiakasryhmällä. Aluksi ajateltiin, että on 4-6 henkilöä. Se on asia, mikä muuttui nyt helmikuun ohjausryhmässä, että päädyttiin siihen, että otetaan 10 henkilöä mukaan, että saataisiin mahdollisimman erilaisia palvelun käyttäjiä ja palvelun tarvitsijoita sekä myös alueellisesti erilaisilta alueilta. Jokainen case katsotaan prosesseineen ja päätöksentekoineen hyvin yksilöllisesti. Meillä ei ole vielä mitään mallia, minkä kautta kaikki vedettäisiin, vaan täytyy todella yksilöllisesti katsoa ne. Hanke on alueellinen tällä hetkellä, eli meidän Etelä-Karjalan maakunta on siinä mukana. Sitten mietittiin jossain vaiheessa tuolla aikaisemmin, että meillä olisi ollut myös sosiaalihuoltolain mukaista kuljetuspalvelua saava henkilö kokeilus mukana, mutta sekin nyt muuttui sitten helmikuun tapaamisessa, että me päädyttiin siihen, että ei lähdetäkään siihen, että meillä vain on vammaispalvelulain mukaista kuljetuspalvelua saavia henkilöitä. Ja näitä malleja sitten, mitä on lähdetty kokeilemaan, niin löytyy siitä THL:n työpaperista, mikä 2014 on ilmestynyt tämä kuljetuksesta liikkumiseen. Sitten minä pikaisesti teille esittelen nyt ne keissit, joissa on jo aloitettu ja asiakkaita tosiaan tulossa lisää. Että tässä on nyt 5 asiakkaan niin kuin kokeilut teille esille. Eli ensiksi meillä on tämmöinen vähän iäkkäämpi maaseudulla asuva henkilö, joka on käyttänyt oikeuttaan kuljetuspalvelua todella vähän. Ja yksi syy on ollut se, että taksin saaminen syrjäisellä seudulla on ollut erittäin hankalaa. Hänellä on myöskin
tarve käyttää niitä matkoja tavanomaisen kuljetuspalvelualueen määrittelyn ulkopuolella, ja hän itse on ollut kovasti halukas sit lähteä kokeilemaan kilometrikukkaroa, joka tässä THL:n työpaperissa oli yksi näistä malleista. Sosiaalityö määritteli yhdessä asiakkaan kanssa sen, että kuinka paljon hän ehkä tarvitsisi vuoden aikana niitä kilometrejä. Hänen kohdallaan määrä on todella pieni, edelleen 3500 kilometriä, ja ne on jaettu häneltä tuollaisiin 3 kuukauden jaksoihin. Ja ensimmäinen jakso on jo päättynyt, että se oli tuosta marraskuun alusta tammikuun loppuun. Hän maksaa omasta toiveestaan ne matkat itse. Ja sitten hän laskuttaa meitä näistä matkoista ja seuraa itse sitä kilometrien toteutumista. Ja tosiaan nyt tämän ensimmäisen jakson päättymisen jälkeen hän on ollut todella tyytyväinen tähän. Hänen tarpeensa on tullut täytetyksi huomattavasti paremmin kuin aikaisemmin. Ja hän haluaa tätä kokeilua jatkaa. Sitten meillä on toinen henkilö, joka tässä on mukana, tämmöinen nuorehko, yhteiskunnallisesti hyvin aktiivinen henkilö, joka tarvitsee joustavaa ratkaisua työhön ja harrastukseen liittyen niin kuin koko Suomessa. Ja tavanomaan se kuljetuspalvelupäätöksen lisäksi hänellä on ollut tarvetta sitten erikseen haettuihin lisämatkoihin. Ja nyt asiakkaan kanssa on tehty yhteisesti sopien päätös siitä, että hänellä on 54 yhdensuuntaista matkaa 3 kuukauden aikana, ja matkat on käytössä koko Suomessa siten, että koska hän voi käyttää myös osittain julkista joukkoliikennettä, niin sitten ne on niinku, hän voi matkustaa vaikka Lahden rautatieasemalle ja sitten 50 kilometrin säteellä siitä käyttää sitä kuljetuspalvelua. Ja tämä on niinku semmoinen asia, mitä hän on ollut itse määrittämässä. Ja hänen oma näkemyksensä on ollut, että kun hänellä on tämä joustovara, niin hänet poistuu niin kuin se lisämatkojen hakemisen tarve. Sitten meillä on perheellinen nuorehkohenkilö, jolla on tarvetta käyttää kuljetuspalvelua myöskin tämän tavanomaisen käyttöalueen ulkopuolella. Ja hänen kanssa on sovittu kokeilusta, jossa hän omalla käyttöalueella käyttää 31 suuntaista matkaa kuukaudessa, sen lisäksi kilometrikukkaro 500 kilometriä kuukaudessa. Asiakas itse seuraa kilometrit. Ja hänellä on vahvat perusteet niihin lisämatkoihin, joita hän aiemmin on hakenut erikseen. Ja tämä käytäntö lisää sitä joustavuutta vaativassa elämäntilanteessa. Ja sitten on vielä kaksi keissiä, eli tämmöinen nuori opiskelija, joka tarvitsee kuljetuspalvelumatkoja opiskelupaikkakunnalla, kotipaikkakunnalla ja niiden välisiin siirtymiin. Lisäksi hän on yhdistysaktiivi ja tämän vuoksi hänellä on tarvetta niihin matkoihin koko Suomen alueella. Ja hänellä on käytössä myöskin kuljetuspalvelut ja kilometrikukkaro. Ja sitten tämmöinen yhdistysaktiivi, jolle nykyinen peruspäätös 18 kuljetuspalvelumatkasta ei riitä, ja hän myöskin haluaa lähteä kokeilemaan kilometrikukkaroa. No, tarkoitus tietysti on, että otetaan lisää asiakkaita. Kuten tuossa aikaisemmin sanoin, niin ohjausryhmä päätti, että 10 asiakkaaseen laajennetaan ja seurataan heidän kokemuksia ja kerätään sitä tietoa, dokumentoidaan sitä niin THL:n kuin ministeriönkin käytettäväksi. Ja toiveen meillä olisi, että me päästäisiin kokeilemaan vielä monta erilaistakin vaihtoehtoja, että jotenkin toivoisi, että meidän ohjausryhmältä niin viranhaltijoilta kuin kehittäjäasiakkailtakin niin tulisi jotain sellaista, että vain mielikuvitus rajana tyyliin, että mitä kaikkea voitaisiin kokeilla. Että minä en usko, että nämä vaihtoehdot on niin kuin tässä tai edes siinä THL-työpaperissa, vaan meillä on niin kuin mahdollisuus kehittää muutakin, kun me jotenkin saadaan päämme vapautettua näistä vanhoista kuvioista. Meillä on Exoten johdolta lupa lähteä kokeilemaan leasing-autoa, mikä oli yksi vaihtoehto tässä THL-työpaperissa, kunhan sopiva asiakas löytyy. Ja nyt viimeisen ohjausryhmän jälkeen itse asiassa meillä on nyt hyvinkin lähellä asiakas tässä tulossa, ja tällä hetkellä selvitetään sitten auton liisaamista ja joudumme sen vielä käyttämään meidän johtoryhmässä vahvistettavana, mutta näyttää nyt siltä, että päästään myös tätä kokeilemaan. Se, mitä tarvitaan, on sitä seurannan kehittämistä. Nyt tämä perustuu hirveästi siihen, että asiakkaat itse pitää kirjaa asioista, eli
siihen me ei olisi keksittävä vielä malleja. Ja sitten ylipäänsä tämän laskutuksen kehittämiseen, että nyt varsinkin tässä kilometrikukkarokokeilussa, niin tämäkin perustuu siihen, että asiakkaat itse toimii tässä, mutta että tänä päivänä ei pitäisi olla ongelma kehittää erilaisia sovellutuksia, miten tämä asia voitaisiin hoitaa muutoinkin. Taksikorttijärjestelmän monipuolistaminen ja joustavuus ja valtakunnallisuus on tullut meidän asiakkaiden taholta monta kertaa esille. Ja tässä meillä on nyt tarkoitus olla taksiliittoon yhteydessä, tai on jo oltukin, ja sovitaan taksiliiton ja THL:n ja meidän kesken tapaaminen, että mietitään myös sieltä taksiliiton puolelta sitä, että miten tätä asiaa voitaisiin viedä eteenpäin, saataisiin valtakunnallista mallia tehtyä. Lisäksi meillä on lähtenyt nyt yhteydenotto sellaiseen teknilliseen yliopistoon, minkä kanssa teemme paljon yhteistyötä, että josko saisimmekin sieltä tämmöistä kehittämisapua sitten johonkin älypuhelinsovellukseen ja näihin korttiasioihin, että voitaisiin sitten oikeasti kehittää sitä toimivammaksi. Sitten ollaan mietitty myöskin tällaisia arviointijaksoja tähän liikkumisen tukeen. Ja nyt tällä arviointijaksolla ei tarkoiteta sitä, että arvioitaisiin, että onko sillä ihmisellä oikeus siihen kuljetuspalveluun vai ei, vaan kyse on nyt ihmisistä, joilla ilman muuta on se oikeus, mutta niin kuin saataisiin sellainen jakso, milloin yhdessä asiakkaan kanssa jotenkin testaamalla ja kokeilemalla ja liikkumalla yhdessä ja ne hänen tarpeensa siihen kulkemiseen selvittäen, niin saataisiin paras mahdollinen tapa selville, että mikä palvelee asiakasta parhaiten. Monen tavan yhdistelmä ehkä, ja jollakin se on vain joku yksi tapa. No, taksiyrittäjät tuossa tuli muutenkin jo esille, taksiliitto ja taksiyrittäjien tiedottaminen meidän omalla alueella tietenkin tästä kokeilusta nyt, ettei tule laskutusten kanssa ongelmia. Ja sitten meillä on lähes tämmöinen asiakaskysely myöskin matkaan, jolla kartoitetaan niitä asiakkaita, joilla on kuljetuspalvelupäätös, mutta jotka jostain syystä käyttävät hyvin vähäisesti sitä kuljetuspalvelua. Ja halutaan selvittää sitä, että mikä se syy on, että onko se se, että se ei oikeasti palvele ihmisiä tällaisenä kuin se tällä hetkellä on, että miten sitten saataisiin mahdollisesti sieltäkin sitä ideaa tähän uuteen kehittämiseen. Mutta tässä mennään nyt. Pieni, mutta sinnikäs kokeilu, ja me toivotaan tästä niin kuin hyviä tuloksia. Ja nyt annan puheenvuoron sitten Juhalle, jotta hän voi kertoa niin kuin sieltä asiakkaan näkökulmasta tästä asiasta. Ole hyvä, Juha. Kiitos. Joo, terve vaan kaikille, ja tosiaan on Hanhimäen Juha ja 42-vuotias, vaikeasti näkövammainen mies Lappeenrannasta, ja voisi näin vitsikkäästi todeta, että näköjään tässä on niin kuin 33 vuotta elämänlaatua jäljellä, ja sen jälkeen voi olla vaikeampaa, että en tiedä, mutta aika järkyttäviä uutisia tuli eilen vastaan. Ja näin, mutta oikeastaan Riitalla oli paljon tuossa asiaa, ja oikeastaan kahteen osaan aikaa varmaan vähän, eli periaatteessa käyttökokemuksia tästä pilotista, mitä ne on, ja sitten vielä näitä kehittämisajatuksia on paljon, niin oikeastaan näillä lähden liikkeelle. Eli käyttökokemukset mun osalta on erittäin hyviä, eli antaa tämä pilotti antaa liikkumisen vapautta, nimenomaan täällä oman alueen ulkopuolella, ja siihen mulla on paljonkin tarvetta, ja tosiaan se niin kuin toimii erittäin hyvin. Ainoa miinus oikeastaan on tietenkin se, että se maksaminen tapahtuu niin kuin omalla rahalla ja sitten kuitteenkaan sähläminen ja tämmöinen on niin kuin haastavaa, mutta sen kanssa niin kuin voi elää, että se ei ole mahdotonta ja siihenkin varmaan tulevaisuudessa löytyy niin kuin parempia ratkaisuja, mutta toimii niin kuin erittäin hyvin. Eli mullahan tämä 500 kilometriä ja tämä kilometrikukkaro oman alueen ulkopuolella per kuukausi ja se on niin kuin toimiva. Ja eli pelkästään positiivista käyttökokemusta tästä nykyisestä, mutta sitten jos mennään näihin kehittämisajatuksiin, niitäkin on paljon, niin periaatteessa lähtökohtaisesti me puhutaan, että on kuljetuspalvelua on omalla alueella ja on oman alueen ulkopuolella, niin mä en ymmärrä tätä, että minkä takia ilmeisesti työryhmäkin miettii sitä, mutta että periaatteessa miksi pitää tehdä näin?
Miksi ei voi tehdä niin, että on kilometrikukkaro, joka toimii sekä omalla alueella että oman alueen ulkopuolella? Ja periaatteessa nythän haetaan kovinkin voimin kaikenlaisia kustannussäästöjä, niin periaatteessa tämä kilometrikukkaro on mielestäni loistava malli tähän, eli tavallaan, että se kilometrimäärä on niin kuin rajallinen, että periaatteessa ettei tule asiakkaalla niin, että hän ajaa ison määrän pitkiä matkoja ja se maksaa todella paljon, vaan että kilometrikukkaro, jossa tämä kilometrit rajoittaa, niin periaatteessa se säätelisi tätä, että asiakas pyrkii mahdollisuuden mukaan käyttämään myös joukkoliikennettä. Ja sanotaan näin, että ottaisin tähän vahvasti mukaan tämän sanotaan joukkoliikenteen tukitoiminnot. Eli meidän pitäisi joukkoliikennettäkin tukea näin, että vammaiset ihmiset voisivat käyttää joukkoliikennettä paremmin ja käyttäisivät sitä nimenomaan näillä pitkillä matkoilla. Eli tällä me saataisiin niitä pitkiä taksimatkoja pois ja kustannuksia merkittävästi alaspäin. Esimerkiksi VR:llä on tämä avustajapalvelu, joka toimii jollakin lailla, mutta sen kehittäminen, saman palvelun ottaminen mukaan tänne onnibusseihin, busseihin yleensä ja näin, niin tavallaan tällä me saataisiin suurta etua. Eli tavallaan maksimoidaan tämä taksilla ajaminen näillä lyhyillä matkoilla ja pitkillä matkoilla joukkoliikenne, niin tämä olisi tavallaan, että tällä saataisiin todella paljon kustannussäästöjä ja voitaisiin sitten jättää nämä 75-vuotiaat vammaiset rauhaan, jotka ovat 50 vuotta käyttäneet näitä ja sitten yhtäkkiä yhdessä yössä tosiaan eivät voi mitään käyttää ja ovat ihan avuttomia ja elämänlaatu menee nollaan. Eli kyllä näitä keinoja on. Ja tämä vielä sitten kehittämisajatuksena, että valtakunnallinen korttiajatus minulla on ollut mielessä, että minkä takia meillä ei voi olla valtakunnallista korttia tähän kuljetuspalvelun käyttöön, liittää Siru Kela-korttiin, näkövammakorttiin tai kehittää kokonaan uusi vammaiskortti, eli kaikilla vammaisilla on vammaiskortti ja sillä on tietyt sirut ja sitä kautta se homma niin kuin toimii. Että tämmöinenkin kehitys on varmaan työryhmällä ollut mielessä. Mutta tämmöisiä päällimmäisiä kokemuksia siitä, että kyllä siinä tosiaan, että se, että saadaan kustannuksia alas, niin tämä kilometrikukkaro on siinä todella hyvä, eli se kannustaa siihen, että se kilometrimäärä on niin kuin rajoitettu, ja tosiaan, että mahdollisuuksien mukaan tietenkin pystyisi käyttämään näitä joukkoliikennettäkin ja annettaisiin sinne niin kuin tukea tänne joukkoliikenteeseen. Että erityisesti niin kuin VR on suuri potentiaali tässä, että sitä vähän kehittää, niin tosiaan me saataisiin ihmeitä aikaan kyllä siinä ja kustannussäästöjä merkittävästi. Tässä varmaan niin kuin lyhykäisyydessä, että mielellään keskustelee ja tätä rataa aiheen tiimoilta. Että kiitoksia. Hei, oli niin mielenkiintoinen keissi. Onko kysymyksiä yleisöllä? Täällä olisi heti edessä. Mä aloitan ja Tuija Takala jatkaa varmaan sitten. Noin kilometrikukkaro, ihan lyhyesti. Mikä se on? Kilometrikukkaro tarkoittaa sitä, että asiakkaalla esim. Minulla on 500 kilometriä per kuukausi käytettävissä taksilla ajamiseen. Okei, kiitos. Tämä selvensi asiaa. Älyttömän mielenkiintoinen kokeilu, ja mä eniten tässä oikeastaan ihmettelen kysymystä tuolla ylhäällä, että miten VPL taipuu tähän. Eikö se nyt taivu melkein mihin tahansa? No, meidän näkemys on, että taipuu. Et täällä on tänään käynyt minusta ilmi aikaisemmin tuossa muutenkin, että meidän nykyiset laitkin sallii kaikenlaista, jos me vain halutaan tehdä. Ja tässä on tietysti kysymys siitä, että asiakkaat itse on halunneet myöskin lähteä kehittämään tätä, he jotka ovat mukana, että tämä ei niinku tehdä silleen heiltä jotain pois vieden, vaan he haluaa itsekin lähteä joustavia malleja kehittämään, mutta kyllä meidän nykyinen lainsäädäntö taipuu aika moneen. Olisiko kysymyksiä? Niin vielä, mun puhe kuuluu. Eli tosiaan haluan korostaa sitä, että periaatteessa kun puhutaan tästä kuljetuspalvelusta, että se on oma alue ja oman alueen ulkopuolella, niin kyllä mä niin näen sen kehityssuunnan siinä, että periaatteessa minkä takia tämä pitää rajata, vaan se, että se olisi yksi kuljetuspalvelu, mikä kävisi sekä omalla alueella ja oman alueen ulkopuolella, ja siihen toimiva kortti tai mobiiliratkaisu tai joku vastaava, niin se olisi niin kuin siinä.
ja se antaisi vapautta liikkumiseen ja toimimiseen Suomen rajojen sisäpuolella, ulkomaille ja ulkopuolella, mutta tällaisen kuin se toimiva ratkaisu tähän hommaan. Mun pitää sen verran tässä välissä mainostaa, että 16.3. on Helsingissä iso tapahtuma, hyvinvointi ja terveyden tapahtuma, sinne tulee 650 innovaattoria ja propelipäätä. Ja mä just sanoin Päiville, että tämä vaan äkkiä sinne apsi, hyvä, koska sinne haettiin näitä keissejä, missä haetaan todellisia tapauksia, joita ne voisi lähteä ne propelipäät ratkomaan siinä tilaisuudessa. Hyvä juttu. Tämä on varmaan joo, ihan yhden päivän juttu, kun ne kehittää tämmöiset. No niinpä, sen takia mä sanoin just, että ei varmaan propelipäälle vaikea ongelma ratkaista. Sitten oli Jaana. Joo, kiitos Riitta ja kiitos Juha tästä esityksestä ja tämän asian tuomisesta ja eteenpäin viemisestä. Me ollaan oltu tähän asti jo tästä erittäin kiinnostuneita. Ja tuohon Juhan viimeiseen kommenttiin, niin se on ihan selvää, että me joudutaan miettimään jatkossa se alueellinen matkustusalue ihan toisella tavalla, kun meillä ei ole enää kuntapohjainen järjestelmä. Että joka tapauksessa tästä saadaan erittäin hyviä lähtökohtia siihen jatkovalmisteluunkin. Siinä vieressä, Jaana vieressä oli. Joo, on Eija Roisko Kehitysvammaliitosta. Kiinnostaa vaan, että onko se niin kuin Eksote, joka on lähtenyt tätä rahoittamaan tätä kokeilua, vai kuka on rahoittaja tässä kokeilussa? No kyllä tätä vaan Eksote rahoittaa, että ei meille mistään sitä rahaa muualta tuu, niillä mennään mitä on. Ai THL maksaa jotkut matkat. Omat matkansa. Omat matkansa. Kun Sanna Aholla tulee Etelä-Karjalaan, niin THL rahoittaa sen. Hyvä THL osallistuu. Jos ei ole muita kysymyksiä, niin Sanna, valmistaudutko jotain tuohon viestiseinäkysymyksiin? Haluatko esittää niitä? No. Oikeastaan siinä ei nyt varsinaisesti ole kysymyksiä, ja se yksi kysymys, joka oli, niin senkin Jyrki jo kysyi. Eli no kiitos. Ei mitään, kiitos. Siis sehän meni hirveän keskustelevasti, ja niinhän tässä oli tarkoituskin. Kommentti oli, että hienoja asiakaslähtöisiä kokeiluja Eksotessa, no niin, mutta sehän me tiedettiinkin jo, ja tämä on ollut ihan meidänkin lempilapsi tämä Eksoten kokeilu, koska se on mahtavaa, että pääsee käytännössä kokeilemaan uudenlaisia ideoita, että ollaan oltu hirveän iloisia tästä.